Moikka! Viime kerralla meillä homma jäi tähän. Elikkä meiltähän siis aivan selvästi puuttuu tältä katolta vielä jotakin. No niin. Eli tässä tämä nyt sitten on. Ei ku vielä jotakin. No niin, nyt meillä on molemmat täällä katolla. Nyt tää on niinku valmis sitten. Mä huomasin tässä semmoisen ongelman, että tuo pakoputki on nyt pikkuusen, se harittaa tuonne taaksepäin. Eli se ei ole nyt aivan suoralla linjalla tuossa. Niin mä ihan pikkuusen teen semmoista korjausliikettä nyt, että mä vähän sen lyhennän tuota. Mä lyhensin tästä pätkästä sellaisen tommosen pätkän ja liitin nyt tämän kunnolla tähän putkeen kiinni, ja nyt tämän pitäisi kaiken laskelmien mukaan olla aika lähellä nyt oikeaa kohtaa, että tämä putken pystylinja tulisi myös pystyyn tuonne. Nyt mä merkkasin tuonne pituuden, joka mahtuu täältä tallista vielä pihalle. Mä katkaisen siitä kohtaa poikki ja toivon, että sinne päätyyn tuleva läppä mahtuu sitten vielä aukeamaan. Ja tuo toinen putki, niin mä katkaisen sen vähän täältä sisäpuolelta, että mä saan tuon hitsaussauman saan sinne tuonne auton sisäpuolelle ja sitten siihen pätkään. No niin, nyt näkyy, että mä kävin nappaamassa tämmösen pätkän tuolta pois. Näyttää tässä, kun se on niin lähellä, niin jotenkin kauhean pitkältä. Mutta ei sitten kauhean pitkää pätkää lähtenyt, että tommonen pätkä. Nyt mä laitan tuon toisen palan tuohon vierelle, mistä mä otin. Mä otin tästä nyt palan pois ja tämän mä nyt sovitan tuonne. Ja nyt olisi tarkoitus tuohon viereen mitata pätkä ja se heftata kiinni, että saisi tuota siihen putken oikeaan kulmaan. No niin, nyt mulla on tuo putki tuolla teljettynä nippusutajalla tuolta ja sitten se on nipparilla tuolta vielä alhaaltakin niin, että se on nyt aika tarkallensa juuri sillä kohtaa, minkä tuo putki tulee paikallensa. Niin nyt mun pitäisi ottaa tuohon mitata pätkä ja laitetaan kiinni. Vaatii vielä vähän hiekosäätöä meikäläisen putken kulmaan. Melkein on kohdilla. Nyt ne on kuulkaa siinä. Se on nyt justiin sellaisen sentin verran tuo etuputki vielä pitempi, mutta mä en vielä sitä leikkaa. Jos se tarvii leikkaamista, niin mä lyhennän tuon etuputken saman pituiseksi kuin tuo takaputki, mutta ne on nyt justiinsa tuossa. Siinä oli aikamoinen välämääminen, että mä sain ne samalle kohdille, ja sitten kun meikäläisellä oli tuo mikkilanka vieläkin loppu, niin mä laitoin tuota vähän sen muuntajalla täppihin tuohon. Ne on nyt pystyssä, tuo takaputki on tuolla vielä irrallaansa, niin se on tuon takaputken oikealla puolella pikkusen, mutta se on aivan samalla linjalla kumminkin. Me jatketaan huomenna takkuamista. Nähdään. Minä kiitän.